YK. YK. Miks mä kuulen sun lyhyt radion? Mitä täällä radioissa tapahtuu? Miks etä mun ryhmäkanava? Mä puhuin sun pitkä. Puhuiks sä pitkään vai lyhyessä äsken? Pitkään. Okei. Okay. Kiitos tiedosta. Juu, ei mitään. Onne. Okei, no kuorma-auto tai muu vastaava, ei tarkempaa tietoa, ei taistelukosketusta. Heitin tuota tulee tohon meidän eteen jotkaan. Tänne kolmosen asemiin. Mä peruutan mikä henkilö. Tulee muuten ihan meidän päällä. Jep, tulee. Menee ohi jo. Se me peruuttaa taaksepäin, se on joku kriisi. Kakkonen 15. Spektaan. Pallistia tulee ehkä noin 20-30 sekkaa. Tohon meidän itäpuolellekin tulee heitin. Kolmosella, ei kakkosella kontakti. Tekin nämä sitten tulee. Näkyy tulee. No niin joukkue. Vihollinen tulee. Ei pitäisi olla vielä. Mulla on pallisesti kämpiä kivergnaattia tonne junkka. 2 minuuttia 30 sekuntia. Delta 4 pisteeseen tulee noin 8 kuulaa. Ammu vaan. Ammu vaan. Epäsuoraan. Ykkönen ilmoittaa. Merkki Kreta, Delta 3 etelään vihollista Uralla, Delta 4 North-Eastiin. Vähän pidemmälle, jos saat 10 metriä ehkä pidemmälle. Selvä. Onks ne jontkassa ne vielä? Juu, on. Meidän alapuolella taitaa olla. Kolmonen tiedottaa, tuossa Eko 3 North-Eastin sinne jontkassa on vihollista. Eko 3 North-Eastin. Juu, meidän alapuolella suoraan, lähde pois. Me otetaan irti. Kuitti tälle. Juu. Pallisikin otetaan irti meidän alapuolella kalliolla vihollista. Otan sen kolmosen luokse ilmi. Tai siis Bravo luokse ilmi. Alpha lead. Siihen missä te kaivoitte aluksi. Kakkonen aika lailla tuhottu, mä oon itse pallis täällä lähemmissä. Eikö saapes? Kallepa! Kiviä vasen puoli. Kallepa tien toisella puolella isti. Tässä. Joo, ne ampuu nyt aika lailla tänne ihmisiä ykköselle tai ihan sen pumpassa. Tieltä kuutosen suunnasta. Käytännössä kaikki siellä perhana. Soit sä pystys vielä. On. Ei tykkää meistä huomiseksi. Jee, mä aikan niistä. Mä ihan norppuisti lähellä kans. No katoksä sieltä, mä katon tänne. Ei pysty, nyt ollaan irti. Kuitti. Tuut saa? Miks sä teet kalliolla vihollista? Mä sanoin, että tuu, sä ite halusit jäädä sinne. Ykkönen köppi. Vittu, mä kävelin vihollisen vihreä tässä oma piirissä. Mitä tää on? Suunne puskee. Lähetä viesti, ykkönen. Kolmonen tiedä, että India kolmosen maastossa vihollista. Toi hetki sitä koska se, se katteli sille suuntaan, että missä oli. Jollin omaa siis herrat jatkoi ilmeisesti itäreunaa tosi aggressiivisesti, että ketä siellä nyt idässä ikinä onkaan, niin tarvitsee saada sitä tulpattua ja tapettua, mitä tulee vastaan. Juu, mutta se tuli myös vihollinen India kolmosella, että se on kessaa. Lähetän. Nalleenpa huudesi, kun kuolet. Joo. Epäätä ensin. Onko ykkönen olet ollut nyt aika lähellä? No joo, se on ykkösen ainut mies. Sulittiin täysin tuonne Intian neloselle tuonne niin, että hakee toisella puolella. Tästä ei voi mennäkään, se heidän mennä hommaan. Joo, informaatio on tällä tiempaa, kun vihollinen nyt päässyt läpi sinne Ilkka Kuutoselle esimerkiksi. Mitä vittua, miksi sinä ampu heittimellä siinä? Itse oli henkkohtaisesti Intian kutasella täällä tuota, millä toistaiseksi
Ehkä kuule istu siellä ja pidä se. Ootteks ne? Tynäkamat on samannäköiset. Se on AK, niin se on oma sijaan, niin eikö, joo. Kakkonenkin. Siis meillä on AK kans. Kakkonen. Siis jos on AK, niin on oma. Lähtikä puskee Jyrkkä ykkä. Vihollisellakin. Niillä on se... India ykköstä kohti. M2-4 vai mikä vittu. Se on ihan AK:n näköinen. No ei oo ihan. Tässä on ottaa takas toi Ilkka 2. Ilkka 1-2 linja. Yrillä ottaa takas. Tältä matkalta. No niillä on RP, kun meillä on PKM. Kolmonen jää tähän. Yksi variset nää vaan. Etelässä. Idässä on 2 variset. Joo, idässä on vihollista. Siellä alarintossa niin... Tonne... Joukkuetiedote. Vihollista on nyt ainakin India 4 linjan eteläpuolella. Onko se troska ok? Eivät ole jatkaneet ilmeisesti India 6 suuntaan, että varmaan siitä yrittävät nousta kohtaan. Onko se troska ei ole ok? Onko se sitten missä painit tässä? Kontakti India 6. Itäpuolella vai? Tuolla heidin keskityksessä. Okei, käydäänkö me poimia sinne sieltä? Kyppi menee lima 5 ja yritän tällä henkilökohtaisesti katsoa sinne etuohitse. Tuo on vihollista sautissa, ei jää muuta ihan vielä. Joo, suoraan edessä. Tulin. Mä oon sitten ampunut niitä aikoja sitten, niin mä kiinnitän huomioon itseäni lopunkin. Siitä oikealle vihollista. Onko sä nyt oma kuka nousee sen mailla? Ei. Jokainen puskee pikkuhiljaa eteenpäin sinne, mihin ammuttiin vihollista omaa tahtoa. Suojasta suojaa. Joo, kuitti tota... Kymppi niin jo ite tässä kivien takana vihollisi tänne lima kakkoselle. Rannalle saa otista ampuu joku. Mä en tiedä, puskeeks se nyt mua täällä piru vielä ite. Heitin kans granaat. Kuulee huonosti kokonaan. Mikä on tullut sieltä? Teidän on pakko tulla liimavihollisesta. Meette siihen, odotte asemat ja sitten ammutte lima kakkoselle ja estätte vihollisen etenemisen etelämpään. Jos sä saat sen, hyvä. Mä autan. Tää on paikata itseäni tuntematon. Joo. Kolmonen on kolmassa kontaktissa lima kakkosella. Meidän eteläpuolella on vihollista. Puolikkoja. Kuitti, mä näin ne, te ammuitte niitä aika hyvin siellä. Nyt yritän saada tuo ykkösen tonne lima 5, niin saatais pidettyä ne sit paikoillaan. Oliko se Enzo hengissä? Kuulostaa pahalta. X-vihollista vastaan, ne otti taaksepäin. Saat sä tuntematon sen? Mä sain ne molemmat. Kakkonen katos Blue Force Wreckerista taas kerran, joten... Tarvitsä, Raimo, saaksä paikattu itses? Sulle ei ole vielä jotain samaa. Sain paikattu. Hyvä.
Jos sana läpäässä on kohta päästä noit sitoon, niin olisiko... Menin nyt tänne kivillä toiselle puolelle tuntemalla. Okei. Mä osasin ihan mihin on muut ne. No, 15 takas verkkoon. 30 tota... Sulla on varmaan no, kädet täynnä siin. Vaikka... Voi kaksi lisätä. Puhu vaan, mä kuuntelen. Joo, niin tota... Me nyt yritetään tehdä joku vastaisku, otetaan Alfa 1 Boss 2 takas sitten, kun ykkönen tulee sieltä. Kuit. Ollaan tapettu tänne joku ryhmä, niin... Ei oo hyvä työtä. Oi sen alle jopa kuvalla. Tässä on kolmannen. Missä sitä vihollista nyt niinku on? Mihin noiden? No sun kohdalle. Onko ne mennyt pidemmälle? Ei, mä oon täällä itse varmistamassa. Sitten ne on kaikki kuollut tästä. No kuitti, pääsittekö te ottaa vaikka pois kakkosen takas? Me putsataan vielä, mutta siis oletettavasti kaikki on kuollut. Ei tällä niinku enää mitään ryhmää enempää vaan niinku. Joo, kuit. Ampuuko sua? Joo, yrittää. Mua ampuu. Mä vedin matalaks. Joo, mä koukkaan vaan näistä sivusta. Ampu pistolilla, mä näen sen. En näe enää sen näin. Kakkonen kyppi. Ja kolmonen musta suoraan nortti. Suora nortti. Eli Raimon etu oikein. Joo, sinne mä katon. Kaks jatkaa mua ensin. Kyllä ne tulkaa nyt sieltä varovasti sit viimeistä kävelitä käytännössä väijytykseen. Kolmonen tarvii apua nyt kulkoo täällä. Edes saanko toisen? Mä flankkaan nyt sitä oikealta. Koska se suklaat kohdan läpi ja... Apoin toi. Joukot, jotka taistelee tuossa Lima 2. Kyllä. Täällä on lisä. Jäljen pohjaseen siitä Lima 2 on turvattu. Kuit. Mä olin ihan vitun paskana. Joukkoille tiedoksi, että Bravo ottaa nyt epäsuoraan suuntaan kohdealueelle. Joo, vihollinen ehkä lähti ottaa takaisin sitä Raider Station, tai siis ottaa itselleen. Ootko kunnossa? Täällä on vihollis näillä bunkkerilla. Vihollista nortiisti tuntsalla kaivoutu asemiin. No joka tapauksessa tultaa nyt on ainakaan CRP-neloselle tulossa, kun... Tässä meidän edessä juoksi joku. Putkat muuta sikkuun. Tuntsa? Juu. Pallistit, mä näen. Oliko meillä nyt hei. Lima kolmosella tosiaan Alfa ykkösen. Nallepa paikkaa sut. Ryhmeri tulee elo. Joo, näin. Ainakin kaksi missä poissa. Alfa ykkösen sankari on täällä Lima kolmosella. Siinä oli enemmän. Ei näy missään ketään. No, mä koitan nostaa sen. Me ollaan tota... Kontakti jälkeen päällä sitten. Westiin 20 metriä. Täällä Mälsä. Rintään päällä, sain. Kolmonen on suora kontakti Eastin. Northeast se on. Kolmas asia. No, PFT. TRP nelosillille, niin ne linnattautuu. Tuohonko pääsis heittää nattia pallista, kun tulee no joo, ne pitu paskeja, se puskee ne Bravo kylkeen, niin... Eikä granaatti tuu yltäisin näistä, se oli ihan kaukana. Meno. Laitsa sen. Mulla on se granaatti. Mitä? Muuten sen maan päällä. Vihollista on paljon TRP-4 sit. Onks kolmonen miss? Täydellä vahvuudella PFT-merkin. Joo, mä näen teidän markerin. Puskakaa TRP-4. Onks se ykkönen tota... Tulee jotain heitintä nyt. Tulee ihan suoraan. No odottakaa sitten, älkää vielä puskeko. Oma heitin ampuu TRP-4. Mene, odota. Kakkoset taas kaatuu ryhmyri taas. Valmis. Se joka puhuu on vihollinen. Mä muista olla täältä kykyissä päin. No ei mulla jellingin, ne luulee, että mä oon lähempänä kuin oikeesti on. Mikä tää tilanne? Asemiin. Hei, kun kaksi ylhäällä yhtä... Paitsi... Joo, Alepa on medikki tossa vestissä ihan vieressä. Kolmasen toisen asemme. Kuitti. Kolmonen pysyy tässä Alfa 2 kakkosasemassa. Ykkönen menee sinne niiden pois kakkoseen. Jonne, Toro. Kakkosen ryhmä on jo jossain
Lima nelosella RJ on vielä rekassa. Okei, okay, no kuitti tota... Mä oon täällä missä mennä kuoltiin viime. Niin pitää mennä... Siinä oli edes yks tapoja. Lima 5 yrittää pestää toi vihollinen. Tänne menee eteen. Bunkers. Siellä saatana. Tokko ne saa. Suoko mä ammun saa? Et, ainako mua ammun, mä saan takaa. Ei ku punt saa. Hei Reeveli. Mulla on tunnissa, kun sä nyt sen mihin me kuoltiin viimeksi, tapettiin tästä vihollinen. Jatketaan. Kuitti, no, tiedättekö missä me ollaan? Juu. Joo, no, täällä myös rollaillaan. Joo. No kerran, siis mä voin pukea tuota asiaa, joka liikkuu. Se saatti ainakin. Helvetin hienoa. Pääsisikö tässä aamuun? Missä hitossa, niin onks me siinä Lima kolmasella pois? Lima kolmasella on vihollista ja ykkösen rippe tosi Lima kolmasella ja hitosen välissä. Granaatti mun ylitte. No kiva tietää. No tuolla tulee kakkonari ja laittaa ne Lima viitosesta itään. Ja... Entä? Yritetään pitää tää pakko käsissä. Sit kun rehtän päällä. Mä nyt otan tällä pakkoon, mitä mulla on, niin mä otan johonkin tähän pakolla meneillä ja mennä pidellä tästä. Joo, kuitti. Onks noin viholliset tossa meneessä? Oi jumalauta, on. Lestät länsipuoli. Alle 50 metriä. En näe. Kolmaa oottekö te löytäny sitä vihollista? Juu, nyt kuullaan ne. Näytä puiden takaa. Tappakaa. Liikku etelä. Kone neljä ykkönen, niin tota... Kuulostaa, että meni meidän ohjaa. Jos se vihollinen nyt yrittää koukkaa etelästä... Päästetään niin ne menee. Mennään selkään, päästetään ne kävelle. No. Antaa koukka. Onkohan meillä tulitukea mahdollista saa? Voin mä sitä pyytää mihin haluat. Karkeesti Limaa 5 southeasti 200 metriä. Se punainen pystyviiva mikä menee siinä. Menkää päälle ja vaikka tuli kun nää. Olen kuolle. Hello. Oh my god. we just killed enemy RPG team to the rear there. And we also just killed that is enemy. Enemy. TRP 4 vihol. Katko ykkönen taas. Olen nähnyt tän ennenkin. Olen ollut täällä ennenkin. Toistaiseksi. Ei pusketa, nyt te pidetään. Siinä vääharjentalla oli kans sitten joku pyörimässä, varmaan vihollinen. Ammuin yhden siihen. Siellä näkyy yksi vielä pystyssä aikaisemmin. No, kakkonen kempi, jos te nyt ootte tässä, niin... Vaikka oot haavoittunut edellä, nyt on se kaiski. Onks kakkonen taas tulos linjoon? Kakkonen on linjoon. Tää pitää tulla Minecraftilla kautta tuttelimaa seiskon. Niinku ihan siis tietysti. Varovasti täällä on vihollisesti. Mä en tiedä, pystytäänkö me nyt tulla. Me ollaan irrottu vähän Limakasilta etelään. Meillä on paikka. Paikka. Mä pidän tätä tietä. Onks linja? Täällä on kaksi haavoittunutta. Lopetin. Onks sä jo sinne missä kohtaa mennessä, Raimu? Menin suoraan etelään sitten niin kuin en oo tiedä. Katsotaan, että kolmonen nyt täällä itärajalla. Tekee sen tien laidassa heti sen takana, siinä rinne putoaa sen itärajalla sillä vihollista. On myös kolmonen. Mennyt vähän lähemmäs. Missä kolmonen? Me oikeastaan tuolla on ihan helvetin pitkä. Me ollaan täällä. Joo, ei tässä oo. Me tapettiin niin sidontapiste. Mä oon niinku siitä ruumiskasasta saattaa. Pistot meni maihin, Lima se ei tasalla. Aa, sä oot mennyt ohitte kuitti. Tähän tulee nyt vihollista.
No niin, kuit. Suoraan ruumiista, niin bestiin tien toisella puolella oli mun mielestä joku tyyppi, mutta mä en tiedä tapauksessa. Joku vissiin ryömiisen vielä. Ykkönen, olkaa varovaisia, tässä mua ammuttiin. Mä olin tuolla näyttäydyttään, mä heti alettiin ampua jostain. Saattaa olla kakkonen, joka ampui sua. En ole varma, mutta... No hyvää työtä. No puskakaa nyt ykkönen lima 7. Kolmonen kontaktissa lima 8, niin... Vesti ihan vieressä. Koittu. Onko se kontakti tapettu? Se on yksittäinen tapettu. Eli lima 8 vesti on jotain vihollista. Joo, me, no käytännössä me... Voi. Äläkää ampuko siihen. Takaa! Mitä varmaan puskee, mitä puskee jatketa? Kakkonen puskee nyt tuota meidän etelästä tähän. Jollina on ilmeisesti lännessä päin nyt, tuolla kalliolla. Mutta sun vieressä oli vihu. Mä pitää puskee etelään, tappa ne loput pihu. Kakkonen pois, meidän välissä on vielä vihollista. Vihollista. Raimo, kato sää sinne okay, pohjoiseen. Viivytä niitä. Kato paikata. Kuitti. No, pallisti. Ei vittu. Yes. Kato sä sinne pohjan. Sekasin niitä. Sä oot pohjoisen vihollinen, niin kuin oli. Tuleeko sä tietä pitkä vaan? Vihollista muun kohdalla. Vestiin Alfa kolmosesta. Etelän lima seiskassa. No siinä piruvia. Tuntsa. Mä ammun yhden henkilökohtaisesti. Onks se vihu? Ammukseen? On. En ampunut. Savuta mun aseman. Jes, sainko? Meillä on kakkonen aika kusiset paikat. Tuntuu, mä sanon, että pikkuhiljaa vetänyt tän koko ajan etelään, ammutaan taakse mitä pystytään. No mutta tässä on lännessäkin. Periaatteessa kakkosen miehet on tulossa tähän kanssa, mutta voidaan me kyllä vetäytyäkin. No kauanko me selvitään lähikontaktissa? Okei, okay, otetaan irti. Ei kovin kauan. Irti saat vettiin. Mulla on ihan henki just tässä näin, mulla on aika pahasti paha tilanne, mutta painakaa menemään vaan. Taitaa olla tässä kukaan omaa ampunut maaskan perässä. Mä en kolmonen usko, ottaa nyt irti tässä tilanteessa. Otetaan irti Southwestiin. Pallistik, juokse ne mahdollisimman kovaa kauemmas, niin saadaan kuntoon ja kantoon. No mitä ykkönen... näkee tien. Miten ykkönen voi liikkua siellä ilman, että niitä ammutaan? Onks toi valko? Jos ykkönen ne puskee sinne tielle ja tulee sitä tietä pitkin etelään, niin se on vihollisen selässä. Jos kympille käytämään, niin voidaan toteuttaa. Kolmonen ottaa kunnolla irti nyt. Koitti. Pistetään omat kasaan. Mä tuun kakkosen kohdalle, koska mä tarvin lääkitämistä. Ei tästä näe mitään, me mennään vähän eteenpäin. Joo, mut sillä se, että vaan... Kivillä. Stationilla. Northwesti suora. Kakkonen menee hotellikutosta kohti täällä. Joo, menkää ykkösen kanssa. Tuonan kun ammutaan. Bunkkerilla 3 miestä. Ja suoraan vestissä. Mitä tehdään? Ne huomaamme kohta kuitenkin. Mä en näe ketään, mutta... Ammutaan. Raportti kontakti. Kolmonen on kontaktissa. Tapellaan radar stationilla. Kuitti, onko ykkönen kakkonen kontaktissa? Jos se joo, niin vestii vaan siitä yrittää flänkkää. Puskeks hän alepa sille bunkkerille? Juu, mä pusken. Hyvä. Pidetään täällä meteni. Onks se siellä jo? Ykkösen kummekin ihan videolla, mä osan tässä. Siellä on RPK-mies siinä välikössä. Lähden. No niin, hyvä työtä. Pysykää siinä, missä olette. Sitten on kasta vihollista. Otin pahasti. Niin mäkin.